tervehdys tästä ja nyt pelataan Five Nights Freddyä ja meidän eka pelaaja Mr. Fury Gamer tässä. Me tehdään part 2, jossa mäkin pelaan, ettei taas sillä, että Mr. Fury Gamer mun kerraa sulle mitä sä teet, et mitään, kun Mr. Fury Gamer pelaa kaikki kentät läpi. Niin mäkin vedän se. Tiedän. Niin, Mr. Fury Gamer. Kommentteja, mikä on sun taktiikka? No mä teen aina tälleen. Ja sitten katon aina Freddy ja Foxet etu. Hui mä unohdin, että miksi mä tein tollaan. Mun ei tarvitse vielä katsoa valoja, kun Bonnie ja Chica ei oo vielä liikkunut. Chica on liikkunut. Yksi yö yhdellä akkupalkilla on tietysti tyypit vaan 9% sun kaikesta akusta. Mut mä joudun kattoo kameraa. Siinä oli Mr. Fury Gamer täällä pelaa, mun pitää käydä tekemään pari jutskua. Juu, mä vaan. Tää on aika vaikeeta. Vaikka mä oon vetänyt tän itse omalla puhelimellani. Se tää on niinku vanhempi versio siitä, mitä mä oon pelannut. Mulla on tän vuoden versio, tyypit. Tää on 2014 versio. Niin tää on siis 2021. Niin 21 versio. Jos Mr. Fury Gamer tässä pelailee sitä videoa ja mä nautin jääpalasta. Jonka mä ite vähän niin tehnyt. Mikä se jääpala niinku on? Jäätikku? Joo, jäätikku. Jäätikku. Chica jää tuonne ovelle. Se haluaa kai ton pehmolelu. Se haluaa sun pehmo. No, get out, chicken. Mikä? Kohta Chican takia mä kuolen. Hei! Ei tätä glitchiä taas! Mun kamera oikeesti jää. Enää hetki. Mä suljen ovet hetkeksi aikaa, tyypit. Hitsit. Freddy lähti. Freddy liikkuu. Missä Freddy nyt on? Varmaan tuolla. Voi kertoa, kun mä tiedän. Japsu siellä. Mä en tiedä, pystyks mä enää tekemään, kun mä oon niin peloissani jostakin kuvan syystä, vaikka mä edes pelota tää peli hirveesti. Mä oon oikeesti kauhussa kankea. Freddy ei saa tulla. Mun mielestä vesi on parempaa, jos se on niinku jään muodosta. No sehän on. Jos saan sanoa. Itset. Mikä tilanne? Bonnie ei oo siellä.
Se lähti. No niin, nyt panossakin. No varma minne toi Chica lähti. Entä Freddy? Freddy on yhä dining areassa. Se ainakin sen aikaa kun mä katon, se ei voi liikkua. Mä oon varma, että mä kuolen. Kattokaa nyt te tyypit itekin mun akkuun. Se on varma, että mä kuolen. Ei oo mahdollista, että mä voin voittaa. Paitsi jos sä oot jotenkin säästetty nopea. Voisin sulkea ovet, mutta se kuluttaa liikaa akkua. Siis mä muistan siitä yhdestä kirjasta, kuinka paljon akkua se tekee ainakin yhteen AM:ään asti. No paljon. Joku 30 ja jotakin sekkaa ainakin joku mun muistaakseni. Mä en muista nyt tasan tarkkaa kunnolla. Mä ton oven, kun mä oon varma, että Fox tulee just. Ei kansa. Kannattaa pitää ovea auki. Säästää tähän akkuun. Onko totta? Miksi mä teen tolleen? 4 AM. Jos mä oon onnekas, niin mä voin vielä selviytyä. Fuksi. Joo. Joo, mä katsoin, että se lähti. Onneksi ei. My god. Älä kysy mikä muhun meni. Mä vaan luulen, että jompikumpi niistä oli siellä. Hei, 4 AM. Sä voi... Mä just sanoin, se ehkä voit tehdä se, mutta tuskin sä enää, kun Chica on novel, niin akku menee tuplasti. Pelkään, että mä en enää voi tehdä tätä. Et sä varmaan voikaan, kun katsoo 9% jäljellä. Olisiko vaan parempi idea sulkea ovet? Ei. Yritä edes. Yritän parhaani. Ja tässä peli-ilmoituksena, että käykää Bravlissa hakee ilmaiset Stardropit. Ne on tällä hetkellä siellä, mutta voi olla, että ei ole enää kun tämä video on julkaistuna. No on sielläkin, mutta silloin varmaan kaikki on jo käynyt ottaneet. Joten toi oli turha ilmoitus. Ja 3, 2, 1. Älä laita kiinni kuitenkaan. Ei, älä liiku. Miksi? Muuten se Freddy tappaa sut helpommin. Älä liiku. Muuten sä kuolet. Anna sen tehdä tuo. Hitsit. Hitsit. No siinä meni 8 minuuttia. No, sinne meni mun yritys. No, tehtäisikö silleen vielä tähän tähän loppuun, että no, ottakas hetki. No, mä ajattelen jatkovaiheessa pelaan nyt hetken Makemore. Mä käyn Outclickediin. Mä ei kiinnosta, vaikka tulee jotain. Se on huijaamista tässä pelissä. Mä ei kiinnosta. Lyhyesti sanottuna. Mä ei kiinnosta. No ei se muakaan paljon kiinnosta. Tällä hetkellä mä oon viimeisessä kohdassa. Tässä 3. maassa. Ja tälleen vaan voi tehdä autoklikkeri päälle. Tälleen vaan voidaan ottaa tästä minuuttia ihan rauhassa ja... vaikka pleikkari. Löytyy. Tää vähän ääntä. Mulla oli äänet pois, kun me avattiin ne. Eiku ai niin on, kun mulla ei oo ääni kokonaan tässä. Ja jos ihmettelee tuota naputin, niin tässä saa dropeja olemaan. Onko se 3, 2,
Vitsi, toi oli ehkä pisin minuutti mun YouTube-kanavan aikana. Mä oon kuvannut videoa. Vihreä. Oe, tai on toi aika hyvä. Tästä voitte nähdä vielä, että joo, tää on kolmas. Ja just sekin. En tee.